Tänään käydään penkkitreenin ohessa vähän läpi, mikä on Captain of Crush 3 -serti. Siitä on tullut kysymyksiä nyt ja porukka on saanut kotona kolmosen suljettua ja haluaa tietää, että voiko sillä kotijousella päästä viralliselle listalle. Vastaus on kyllä ja ei. Käydään ensin ei-vaihtoehto läpi. Eli koti omalla Captain of Crush 3, sä et voi päästä Iron Mindin listalle. Minkä takia? Koska sun pitää ilmoittautua Iron Mindille sertiin, että sä olet halukas. Sulla pitää olla vähän näyttöjä, että sä pystyt sulkemaan sen. Tämän jälkeen Iron Mind ottaa virallisen Iron Mindin tuomariin yhteyttä, ilmoittaa, että tämmönen sertti olisi tulossa ja halukas mies sertimään. Sen jälkeen tuomarille lähetetään virallinen Iron Mindin Captain of Crush 3 -gripperi, mikä tulee paketissa, ja kortti, mitä käytetään myös sertissä, millä mitataan se aukeama, miltä jousisulku lähtee. Sen jälkeen järjestetään virallinen sertitilaisuus, jossa yrittäjä yrittää, ja jos hän pääsee läpi, niin hän pääsee Iron Mindin viralliselle listalle. Iron Mindin historiasta löytyy 7 suomalaista nimeä, jotka ovat virallisesti sulkeneet Captain of Crush 3 -jousen korttisäännöllä. Näytän seuraavaksi, mitä Captain of Crush 3 suljetaan käyttäen korttia. Ja tämä on se kaikista haastavin ja virallinen serti. Ja sertioiden nimet löytyy ironmind.com. Olen tässä on se kortti. Se laittaa tänne kahvojen väliin, jonka jälkeen tulee lupa lähteä sulkemaan jousi. Niin, jatketaan, mihin mä jäätiin. Kotijousilla tehtävään Mass Monster -sertiin. By the way, se on hyvä tehdä penkkipunnerusta ja muitakin yläkropan liikkeitä ennen kuin alkaa treenaa grippereitä. Siinä saa työskentelevät lihakset lämpimäksi ja yllättävän paljon helpommin sujuu gripperitreeni yläkroppatreeni ohessa. Joo, elikkä koti kolmonen, kotikolkki, missä on Captain of Crush -logo, niin tällä sä voit tehdä niin sanotun Mass Monster Level 0 -sertin. Eli Level 0 -serti on niin sanottu gripperimiesten ensimmäinen tulikaste, ennen kuin sä pääset tekemään oikeita Mass Monster -sertejä. Level 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, jopa 8. Jos sä selvität level 0 -tason, eli saat kolmosen parallelista kiinni ja tuomarit hyväksyy sen, niin sen jälkeen saat oikeutettu aloittamaan Mass Monster Ladderit -portaat. Ja Mass Monster 0 -tason sertioita, eli tämän kolmosen sulkijoita, löytyy 9 kappaletta Suomesta, jotka on kyennyt sen ensimmäisen tason suorittamaan, ja nimet löytyy massmonster.com-osiolta. Siitä se homma lähtee. Seuraavaksi mä näytän, miten tää Mass Monster Level 0 -serti tehdään. No niin.
Eli jousi asetellaan niin sanotusti paralleliin. Kahvat on 2 sentin päässä toisistaan vaaterissa, jonka jälkeen jousi pysäytetään ja puristetaan kiinni. Tässä on 2 sentin lähtöasento. Tästä puristetaan sitten 3 kiinni. Näin. Noin, toivottavasti sertiasiat selvisi, miten Captain of Crush 3 suljetaan virallisesti 2 eri listalle. Ei siinä mitään. Lähettäkää lisää hyviä kysymyksiä. Mielelläni vastailen näihin ja näytän sen, minkä kykenen ja autan porukkaa etenemään ja otevoimailussa. Ja ei siinä mitään. Hyviä treenejä kaikille.